ympäri Eurooppaa. Kuulimme myös niistä, jotka eivät koskaan palanneet. Ja yhä lisääntyvät väenotot kertoivat meille siitä, että ehkä sotaonni olikin kääntymässä. – 1711. Minua siunattiin vaimolla, joka synnytti minulle pojan, Heikin. Perhe täytyisi elättää. Kruununpesti sotilaaksi tarjosi minullekin mahdollisuuden taata elinkeino perheelleni. Niin oli minunkin aika astua vaikean miehuuden tielle ja liittyä ruotusotilaaksi. Kruunu ei antanut paljon. Sain torpan, tilkun maata, lehmän, hevosen ja jokusen lampaan. Niiden vuoksi olisin valmis taistelemaan. Vannoin valan, grenatöörien, Karoliini-armeijan valan. Vannoin olevani uskollinen kuninkaalle ja Jumalalle, rykmentilleni ja komppanialleni. En jättäisi sitä missään tilanteessa ja puolustaisin niitä hyveitä niin pitkään kuin minussa elämää ja voimaa on. Minusta tehtiin grenatööri. Tehtäväni taistelussa olisi suojata joukkojen sivustoja ja upseeristoa. Linnoitusten valtaamisessa tehtäväni olisi heittää raskaita mustaruuti alurautagranaatteja vihollisen varustuksiin. Silloin taistelut käytäisiin silmästä silmään. Ja varustukseen kuuluva pistin sekä miekka tulisivat tarpeeseen. Sota oli kuitenkin vielä kaukana. Ja suurin aika meni harjoittelussa. Suurin ja suurin. Harjoittelimme sunnuntaisin korpraalin johdolla kirkon jälkeen. Komppania harjoitteli 3 kertaa vuodessa, aina 5 päivää kerrallaan. Ja rykmentti kerran vuodessa, 20 päivää kerrallaan. Kuului Hämeen rykmenttiin. Siihen Rautalampi silloin kuului. Tänään seison täällä edessänne Savon rykmentin varustuksessa, jonka väritys hieman poikkeaa alkuperäisestä. Mutta sotaväki oli tuohon aikaan sangen kirjavaa, eikä kaikille ollut jakaa sinisiä uniformuja keltaisine takinkääntein, kuten suonette anteeksi tämän pienen seikan. Sotaonni oli kääntymässä, ja pian oli minunkin aika lunastaa sotilasvalan. 1713 taistelimme Pälkäneellä. Ja 1714 helmikuussa Isossa Kyrössä Napuella, jossa tappelu oli verinen ja ankara. 2500 Karoliinia, aseveljääni, jäi Isonkyrön peltoaukealle Kyröjokivarteen. Jälleen oli sallimus puolellani ja jotenkin minä pelastin. Taistelussa Ruotsi menetti Rautalammin ja koko Savon venäläisten haltuun. Tuosta alkoi niin kutsuttu ison vihan aika. Sotaväki käskettiin perääntymään ja käymään sissisotaa. Kotona aloittavat perheet joutuivat ottamaan vastaan vihollisen raivon.
kasakoiden hirvittävän terrorin alkaessa. Ihmisiä tapettiin, vangittiin, katosi, vietiin orjiksi. Tarkkaa tietoa ei ole, mitä kaikkea noina vuosina tapahtui. Kauan poissa ollut kuningas saapui viimein takaisin Ruotsiin. Hänen sodanhalunsa ei ollut vähentynyt. Tällä kertaa hänen katseensa suuntasi kohti Norjaa. Minua oli koeteltu jo nälällä, vainoilla, vihalla, sodalla, mutta vielä minua tultaisiin koettelemaan. Johtajamme Armfeltin johdolla suuntasimme Norjan tuntureille kohti Trondheimia. Viimein saimme tiedon kuninkaan kaatumisesta ja Armfelt antoi perääntymiskäskyn. Ankarassa lumipyryssä aloitimme epätoivoisen vetäytymisen kohti Ruotsia. Matkaan lähti 8000 karoliinia. Heistä vain 1500 palasi. Ihmiset jäätyivät niille sijoilleen. Ja nekin, jotka selvisivät lähitaloihin, heistä osa kuoli kylmän veren lähtiessä liikkeelle kohti sydäntä. Jälleen olin pelastunut. Ja viimein olisi aika myös rauhan. Lähdin viimein kohti kotitorppaani Vesamäkeä, Ilakanruotu 89. En tiennyt, mikä minua siellä odottaa. Kuinka perheeni voi, vaimoni ja pian 9 vuotta täyttävä poikani Heikki. Kävi ilmi, että ison vihan aika ja raskaat vuodet olivat olleet liikaa vaimolle. Hän oli menehtynyt. Poikani Heikki oli kuitenkin selvinnyt. Minua siunattiin uudella vaimolla ja uudella perheellä. Sain toisen pojan. Viimein oli aika viljellä maata, kalastaa. 20 vuotta sain elää rauhassa. Ruotusotilaan elämä näytti viimein parhaat puolensa. Vaan mikä on tuollainen asu? Oi tämä. Tuommoinen tilkkutäkki, joka on vihreistä ja ruskeista palasista ommeltu. Tämä on sekä että maasto että palvelupuku. Relssimoinen. Haitisen Juha. Hauska tutustua. Missä tuollaista vaatetusta käytetään? Palveluksessahan tätä käy. Missä palvelussa? Oletteko te kenties joku nostoväkeä tai maaoria vai Nostoväkeä. nostoväkeä? Onko tämä se sotilasasu? On. Nyt te kyllä syötätte minulle pajunköyttä. Kai upseereilla ja etulinjalla sentään on koreammat vaatteet. Hei, toki on. Eihän tuo erotu taistelukentällä. Kyllä. Jaaha. Ja mitenkäs tuolla pakkasessa tarkenee? Aika ouen näköinen. Sitten on vähän paksummat vaatteet. Erikseen talvivaatteet. Kyllä. Ja kengät, jotka passaa vain yhteen jalkaan kerralla. Kyllä. Joo, on aikoihin eletty. Olisipa ollut tuommoiset meilläkin tuntureilla, olisimme saattaneet pärjätä. Mutta tulinopeudessa ette kyllä voita grenatööriarmeijaa. 10 laukausta tunnissa. Aika hyvin. Vai mitä? No, se siitä. Mutta asiaan.